Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee muutama sananen suomalaisesta järjestökorruptiosta, joka ulottaa lonkeronsa aina veronmaksajan taskusta nykyään näköjään ihan tuonne elokapinaan asti. Nimittäin tässä aikaisemmin viikolla kävi ilmi, että Luontoliiton ilmastoryhmä komppailee Twitterissä elokapinaan. Elokapinan taustayhdistys Elon Vaaliat on nimittäin menettänyt paljon rahaa, koska poliisi on ottanut takavarikkoon 20 000 euroa heidän keräämiä varoja epäilen rahankeräysrikosta. Ja tämä Luontoliiton porukka sitten pahoitteli tätä menetystä ja, ja tota, ilmas, että heillä on varoja käytettäväksi, joten he voisivat tehdä elokapinan kanssa yhteistyötä. Ja samalla myös Maan ystävät ry täällä komppaili Twitterissä tätä ja Tämä olisi ihan sinällään fine and dandy, mutta tässä on kaksi ongelmaa. Ensimmäinen on se, että elokapina on nimenomaan ilmoittanut keinokseen vaikuttaa laittomuuksiin kannustamisen ja laittomuksien tekemisen. Eli käytännössä hän on järjestelmällisesti rikkomassa lakia, jotta saisivat omia yhteiskunnallisia tavoitteitaan edistettyä ja esimerkiksi tästä taannosesta valtioneuvoston linnan edessä pidetystä mielenosoituksesta ei ollut annettu minkäänlaista ennakkoilmoitusta ja poliisi näin ollen joutui sen sitten välittömästi purkamaan ja siitähän tuli polemiikkia. Samalla tavalla, niin kuin tämä kävi jo ilmi, niin, niin tota, poliisi on ottanut takavarikkoon tämän, tämän tukiyhdistyksen ä, omaisuutta, koska epäillään, että se on ä, laitonta ä, rikollisuuden rahoittamista. Siis Suomen lain mukaan ä, lait, laitonta toimintaa ei saa rahoittaa rahan keräyksillä ja koska elokapina ä, oman ilmoituksensa mukaan haluaa rikkoa lakia ja sitä järjestelmällisesti tekee, niin tämä on tietysti sillä tavalla ongelmallista. Mutta se toinen asia, mikä tässä on ongelma, on se, että niin luontoliitto kuin maan ystävätkin on julkisesti rahoitettuja järjestöjä. Luontoliitto on saanut opetus- ja kulttuuriministeriöltä vuosittain satojen tuhansien eurojen tukipotin vuonna 2024 ja 500 000, ja ja tuota, ympäristöministeriö on esimerkiksi vuonna 2020 myöntänyt maanystävät rylle 30 000 euroa avustusta. Ja, ja maanystävät itse asiassa ilmoittaa omalla kotisivullaan, että et tuota, ministeriöltä saadut yleiset toiminta-avustukset muodostaa maanystävät ryn tulojen perustan. Ja, ja tässä on aivan merkittävä ongelma, että meillä on Meillä on järjestö, joka kategorisesti, järjestelmällisesti rikkoo lakia saadakseen aikaan ulkoparlamentaarista painetta, jotta kansanedustus, tai kansanedustajat ja eduskuntainstituutio taipuisi heidän painostuksen edessä, ja, ja samalla ää, veronmaksajat ruokkii tätä laittomuutta ää, näiden yleisavustusten kautta. Se ei ole niin millään tavalla hyväksyttävää, tähän ei yleisavustuksia ole tietenkään missään tapauksessa tarkoitettu, ja, ja koska maanystävät ja, ja luontoliitto on ilmoittanut tämmöisen tukensa ää, järjestelmällisesti lakia rikkovalle järjestölle, niin, niin mun puolesta nämä kaikki tuet täytyisi heiltä ää, lakkauttaa saman tien. Toki nämä tuet pitäisi, suuri osa näistä pitäisi lakkauttaa joka tapauksessa, mutta tämä on erityisen raskauttava tämmöisen tuen antaminen Elokapinan kaltaiselle äärijärjestölle. Ja ei tämä nyt sinällään tietysti yllätä, maan ystävät, Luontoliitto, monta muuta tämmöistä pienempää kansalaisjärjestöä, niin Nämä käytännössä tota, vasemmistolaisen rahantekokoneiston ja bulvanijärjestöjen isoa verkostoa, tai osa sitä, ja, ja niin kuin mä oon ystävien Twitter-tililtä käy esimerkiksi ilmi, niin täällä on antikapitalismia, täällä on vasemmistoliiton aktiiveja, elokapinaa, varisverkostoa, vihreättä radikaalisiipää ja niin edespäin ja niin edespäin. Käytännössä tämä on vaan samanlainen jatkumo kuin kaikki muutkin tämmöiset tämmöiset tota, äärijärjestöt, jotka tukevat näitä antikapitalistisia ja, ja sosialistisia ä, ambitioita tuolla ä, vasemmistokentällä, mutta nämä on nyt jostain ä, ihmeen syystä päässyt näiden tukien piiriin jonkinlaisena mukaan nuoristojärjestöinä tai, tai niin, edespäin, niin edespäin. Ja fakta on se, että nämä on kuitenkin yleishaitallisia ja, ja tota, tämmöistä... Tällaista järjestötoimintaa niin pitäisi tukea nimenomaan vapaan kansalaisyhteiskunnan toimesta, eli vapaaehtoisilla avustuksilla, ei veronmaksajien taskuista rahaan yhtämällä, varsinkaan laittoman toiminnan tukemiseen. Mutta tällä kertaa täältä tähän me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!